vielä 30 000, joka on menettänyt toinen vanhemmista. Siinä nyt puhutaan 100 000, josta tulee todennäköisesti leimatuksi 10 vuoden päästä, että ne on ääriaineksia. Vaan koska niillä on se kosto. Ja niillä on oikeus siihen kostoon. Niiltä on otettu vanhemmat, niiltä on viety niiden viattomuus, lapsen viattomuus. Ei niillä ole enää mitään viattomuuksia. Ei ne ole saanut sitä normaalia lapsen elämää. Oli se sitten, ei ole väli niin kuin minkä järjestön alla se on, mutta ne ei ole. Ja ne näkee sen yksinkertaisesti syy. Tähän näin on. Israel ja seuraava syyt on se, että kansainväliset yhteisöt ei tee mitään. Ja sitten me menettää se luottamus nuorista. Menetetään se luottamus EU-hun, YK-hun ja eri muihin kansainvälisiin tai suurvaltioihin. Ja me unohdetaan nämä niin kuin koko ajan. Vaikka meidän pitäisi olla täällä Suomesta käsin ajamassa just sitä asiaa, että hei, nämä ei ole kaikki terroristit. Jos siellä on 1 tai 2, jokaisen oma henkilökohtainen näkemys totta kai, mä en pidä yhtäkään niistä terroristeja. Toistenpäin ne on vastarintaliike. Se on niin yksinkertaisesti. Mennä vaikea. Eli rauhanpuolustajat, olisiko vinkkejä, miten laajennetaan solidaarisuutta? Mä tiedän, että on 2 puheenvuoroa, mä en ole unohtanut niitä. Kun tuossa aloitin sillä